No niin, Oilers Steelers salibändikauden 2016-17 avausotteluun täällä Kastelin monitoimitalossa ohi. Ja lehdistötilaisuudessa paikalla Steelersin maalivahti Jaakko Vahtokari ja päävalmentaja Jussi Sihvonen ja Olsista päävalmentaja Jami Herrala ja pelaaja Eetu Ijäs. Aloitetaan vieraiden edustajista. Jaakko Vahtokari, miltä se liikavauhti nyt maistuu? No, mikäs siinä? Ihan koitin juontaa olla selvää, että päästiin näköjään yllättäen Olssi vähän hulsmilkoissa ja annettiin vähän niistä elämään takaa. Ja sitten vissiin ruvettiin makselemaan jonkunnäköisiä oppirahoja kolmannessa edessä, että en tiedä. Momentumin peli ilmeisesti tääkin. Mutta näin tällä kertaa opitaan tästä, otetaan vaksedään mukaan ja edetään kolmasen roskyyn eteenpäin. Niin, pidit tuossa oma joukkuettasi pari erää, varsinkin toisessa erässä pystyssä. Sitten loppu jotain, liike tai voimat tai mikä loppu? En tiedä, en osaa enää vastata, mutta joukkueena mennään ja joukkueena voitetaan hävitää. Ja se on sitten viisikosta plus sitä yhdestä, että siellä kutomoneissa kiinni, että kaikkia tarvitaan, joukkueena mennään. Katsotaan sitten videota ja mietitään, mikä siellä meni vielä. Sitten Olssi Eetu Ijäs. Se ensimmäinen liigaottelu. No joo, siinä oli vähän alussa meinas olla vähän käynnistymisvaikeuksia ja ei oikein saatu peliä oikein sitten avattua. Ja no sitten kolmanteen erää sovittiin sitten kopissa jätkien kanssa, että kairataan voitto tästä. Ja hyvä tasonnosto oli sitten koko porukalta. Ja ihan kiva 3 pistettä tähän sitten, että 2. Hyvä avata sarja tälle. Niin se on hyvä kuitenkin laskea, että salibändissä on 2 jalkapallossa 3. Voidaan me ampua rankkarit vielä tuon loppuun, että siitä saa ekstra pisteiden ryhmimotikkaus. Kyllä. Miten sulla juniorisarjoista hyppä liikakentille, kun iso porras se on ollut? Kyllä se on iso ero, kun verrataan vaikka A- ja B-junnuihin, niin se on tosi iso se ero, että nyt kun oikeastaan kesän reenannut miesten mukana, niin sit se siitä on aika hyvin se vauhti sitten tarttunut mukaan. Että on siinä iso ero ja nämä on tosi hyviä pelejä. Mites omaa suoritusta kommentoi? No, vissiin aika nappi sisääntulo oli, että heti ensimmäiseen vaihtoon niin sain pistää Sorri Juholle tyhjin pallo ja pääsi puttaamaan sitten sopea sisään siitä, että ihan kiva aloitus oli tälle liigauralle sitten. Onko lehdistöllä pelaajilta jotain kysytty? No joo, pelaajista, miten osasitko yhtään Eetu ottaa, oliko minkälaisia fiiliksiä ennen liigamatsia ja jännityksiä vai? No kyllä se tietenkin vähän jännitetään. Se on tietenkin hankalaa aina lähteä penkillä sitten 2 erää istunut, että penkillä sitten vaan hankala lähteä, että siinä pitää olla se ihan erilainen lataaminen sitten, että pitää pysyä koko ajan lämpimänä ja osata ottaa se tilanne sitten haltuun, kun pääsee kentälle. Ihan hyvin onnistui itsellä, että heti pääsi aika lailla freesinä sitten kentälle ja tuo oli tulos sitten. Minkälaisia ohjeita se tuli valmennukselta, mutta tuliko se? Kyllä se oli, sanottiin, että mene tuonne hyökkäämään, meni hyökkäämään. Voitettiin sitten. Miten sulla tällä kohtaa otte tälle kauan, onko liiga vai junnuse? Joo, no kyllä se aika lailla varmaan tietenkin toivoo, että pääsis liigassa mahdollisimman paljon pelaamaan. Että tästä on hyvä lähteä nyt liikkeelle ja A:ssa jos pääsee tai kun meen pelaamaan, niin varmaan yritän ottaa isompaa roolia sitten siellä. Että kun saa hyviä pelejä alle ja pääsee kehittyä, niin se on hyvä juttu. Joo, päästetään pelaajat suihkun puolelle ja jatketaan turinointia valmentajien kanssa. No niin, sitten vieraskoreina miehenä niin aloitetaan vierasjoukkueen valmentajista Jussi Sihvonen, kommentit pelistä. Joo, kyllä tuossa sanotaan näin, että aika tyypillinen kauden avauspeli molemmat jengeiltä, että siinä oli kyllä niin kuin salibändi paikotella aika kaukana, että se meni vähän tuonne sählyn puolelle siinä. Niin
varmaan sitten tuossa suosi meitä enemmän, että meillä oli mun mielestä ihan hyvä startti tuohon peliin ja ollaan paljon puhuttu siitä mentaalipuolen niin tätä valmistautumisesta ja kyllä me aloitettiin terävästi ja mä oon niin silleen tyytyväinen kahteen ensimmäiseen erään sen osalta. Tietysti se, että jouduttiin kyykkää siinä, mutta pystyttiin pelaamaan maltilla kaksi erää ja kyllä tuossa mitä maalivahtikin sanoi, että näitä oppirahoja valitettavasti maksellaan, että nuori joukkue, niin tietyllä tapaa pieni momentumin vaihto siinä kolmannen erään alkuun, niin sit se olikin yhtä alamäkeä sen jälkeen. Että kyllä se vaan taivaan tosiaan, että jos 2-7 häviää liigassa erän, niin silloin harvo voittaa peliä. Että kyllä me tuohon kolmanteen erään tänään sorruttiin. Ja kyllä siinä oli meilläkin omat paikkamme, että siinä oli kyllä molemmilla jengillä paljon maalipaikkoja, mutta tämä alkukaudesta vähän tämmöistä, että pomppu sinne toinen tänne. Ja sitten katsellaan, että mitä tuo tulostaululla seisoo sitten tuossa noin pelin lopussa. Ja poimitaan tästä hyvät asiat, kehitetään huonoja asioita, mutta kyllä mä oon tosi pettynyt tuohon meidän kolmanteen erään ja tietyllä tapaa siihen, että ei oikein se malttia kasetti kestänyt sitten 60 minuuttia, mutta ihan ok kauden avauksia, että jos nyt päästiin 40 minuuttia sentään. Niin. Oliko siinä kolmannen erään alussa mitään muuta syytä siihen notkahukseen muuta kuin semmoisen nuoren joukkueen selkärangan katkeaminen tuohon kotijoukkueen rynnistykseen? Joo, en mä sanoisi, että selkäranka katkesi. Mä sanoin, että vähän fokus karkasi siitä, että me oli kyllä tiedossa, että miten meidän pitää puolustaa Olssin noin hyökkäykset pois siitä, mutta siellä vähän ruvettiin sitten soveltamaan ja höntyilemään viisikkotasolla, mutta tämä on oppimisprosessi ja eteenpäin mennään joukkueena, että sieltä turhaan nostaa nimi esille sen enempää. Että, mutta niin kuin mä sanoin tuossa, että jos 7-2 tulee yhdessä edessä pataan, niin kyllä siellä on silloin viisikkotasolla tehty aika paljon virheitä. Miten näin, jos katsotaan tuonne kevääseen, niin ainakin Pääkallon ja Urheilusanomien ennakossa, niin Steelersille ei kovin ruususta kautta ennakoida, että minkälaisin miettein te olette näitä arveluita kattoneet ja millä lyötte asiantuntijoille luut kurkkuun? Niin, no siis mä oon monta vuotta sitten jo lakannut lukemasta kaikkea tuommoista noin, että kyllä on tietysti tietoinen siitä, mitä siellä luetaan, mutta se, että meillä on oma tarina ja keskitytään siihen ja mun mielestä on hyvä, että divarijengillä vedetään liikaa sitten ja kyllä mä luotan tuohon noin, että keväällä sitten saadaan se status tiputettua niskastamme pois. Elvä. Jami herra, mitä ihmettä sinä sinne keittoon taas toisella erätaululla laitoit? No joo, siis harmi on niin kuin näin paljon harmittanut voiton jälkeen. Kyllä oli aika karmaseva. Tiedätte, että kaveri saattaa tulla ihan millä karvilla ja millä fiiliksillä vaan. Ja tiedetään aina, että nousia, niin niillä on hirveä hurmus ekaan pelissä. Yksi teemosta oli, että ei tarvitse eka erätaululla huutaa, niin kyllä pakko sanoa, että ei ihan toteutunut tänään, että oli sillä vastustajaveskalla hyviä torjuntoja, mutta mestari piti silti meitä eka erässä pystyssä. Ja toka erää, kyllä meillä oli siinäkin tontteja, että siinä parannettiin jo peliä ja päästiin paljon 2-1 sun muuta, mutta ei napsunut ja viimeisen erään sitten otettiin nuori iäs ja vähän muutettiin ja alkoi napsumaan. Että ehkä pakko sanoa, että kyllä me jalalla oltiin viimeisessä erässä, että en tiedä, että niin kaverin kootsi sanoi, että vähän momentumi muuttui, niin kyllä siinä alkoi näkyä myös, että kaveri höntyili vähän tilanteesta ohi ja pelasi seuraavaa tilannetta ja meidän kaveri kääntyi vaan, niin ne juoksi ohi. Että ei häävi peli, mutta positiivisesti, että parannettiin peli aika. Siellä toisessa erässä kuitenkin tolpat kolisia. Verkot heiluivat ja meni yli ja ohi, maalipaikkoja oli, mutta ei minkäännäköistä henkistä umpisolmua kuitenkaan ollut näkyvissä. Voiton tahto löytyy. No joo, koitettiin ekaa kertaa varmaan elässä se, että ollaan positiivisia erätaululla ja kehuttiin, että kyllä me osataan pelata, että jos vaan puttaillaan niistä paikoista sisään. Niin olihan se sitten kolmassa erässä erinäköistä, mutta kyllä tuo pelillisesti niin oli aika karmasella. Mut vanhoja sanalasku, että 2 pistettä jää tästä ja ollaan tyytyväisiä, että voitto lasketaan ja toivotaan, että tätä ei muisteta enää pari viikon päästä. Paljon on puhuttu Valtteri Parviaisista, joka loukkasi polvensa tuolla opiskelijoiden kisoissa ja kuka niitä pistelingon viittaa ottaakaan harteilleen, niin nyt on ilmeisesti jonkinnäköisiä vastauksia siihenkin kysymykseen, että joukkueesta riittää leveyttä. No, onhan se ihan fakta, että tässä yksi äijä loukkaantuu ja me ei pärjätä enää, niin kyllä se jossakin muussa pelaa, niin kuin
valmennuksen sun muussa vika, että ei se yhdestä äijästä voi olla kiinni tää laji, että et onhan se huippu maalintekijä ja huippu äijä, mutta kyllä tuolla 18 jätkää aina pelissä ja jos liikaa pelataan, niin kaikkien pitää pärjätä. On siellä lahjakkaita poikia, mutta pitäisi tehdä maaliakin jostakin. No niin, päästetäänpäs lehdistömiehet kysymään niitä asioita, mitä ne haluaa tietää. Joo, minkälaiset lähtökohdat oli liikanousia vastaan? Mitä te tiesitte Steelersistä? No, mitä me tiettiin? Katseltiin jonkun verran Tallinnan turnasta, mutta eihän me suoraan sanottu tietty mitään. Tiedostettiin se, että kaverilla on kyllä taitaviakin kavereita ja näin. Mutta kyllä me vähän pelolla aina nousia vastaan pelataan näin aluksi. Että niillä on kovaa hurmusta. Tänään se näkyy eka eräänsä. Kyllä siellä yritettiin huutaa ja riehoja ja rahoittaa, mutta että ei se auta kuinka paljon mä huuun. Että kyllä mitä jätkiä pitää niin alkaa. Alkaa jo oppia siihen, että ilman huutamattakin niin vähän parannettaa tätä hommaa. Miten jos vertaat harkkakauteen, niin oliko tämä nyt siitä, mihin suuntaan tämä esitys tänään sitten? No, sanotaan, että puolet oli tämmöistä peliä ja muutama hyväkin peli. Meillä on aika paljon kumminkin ollut äijää telakalla koko kesää, että vaikea sanoa, että ei ole mikään häiripeliä. No, miten sitten noin nuorten kundien esiintulo jäsi ja Suomellakin siinä? Suomella oli ihan mainio tänne, että oli varmaan paras pakki, että mukava nähdä, että päätä ei huima ja on taitoa ja näin. Ja eihän iäskin niin hyvin tuli sissään ja sitten kun alkoi pikkupat huutaa iäksen nimiä Eetua tuolla katsomussa, niin sen jälkeen syytti kolmesti vastustajana. Mutta tämmöistä se on. Kyllähän nuo jätkät sanoo, että kun sanotte, että menee kentälle, niin alkaa tärisee, mutta että jos osaakin, niin näissähän se on mahtavaa päästä pelille. Hyvin tuli sissään. No niin, tämä oli tässä. Kiitoksia kaikille. Kiitos.